joka tekee nyt jo 8. esiintymisensä tämän kauden liigassa. Kulmapotkuun leijailee kohti Sadikkia, mutta Dominic Jope pystyy purkamaan. Sitten pallo takaisin sinne vaarallisesti. Litmanen, onpa maali. Kyllä tämäkin kelpaa. Nurmelan ja Litmasen kovasti mainostettu ja hypetetty kohtaaminen ja molemmat tekevät aivan huikea hienot maalit. Litmanen saksipotkulla 2-1. 87. peliminuutti. Hurme jää siinä täysin sivusta katsoja rooliin. Pallo aivan vasempaa yläpesään, eikä sieltä kyllä Dennis Rodriguez sitä venytä millään. Kyllä tässä ottelussa draamaa piisaa, siitä ei pääse mihinkään. Jari Litmanen, syöttäjä 11, Bruno Sala. Sitten Litmanen ottaa kortin vielä. Pelin uudelleen käynnistäminen osoittautui nyt turhan vaikeaksi. AC Oululle ja Litmanen kypsyy ja lähtee kävelemään kohti keskipistettä. Maali tulee vielä kertaalleen tässä, onpa upea. Näihin ei moni pysty, mutta tämä mies pystyy.